Jotain tapahtuu juuri nyt, jotain herää juuri nyt. My little pony, my little pony, my little pony on. My little pony, my little pony, my little pony on. Koulussa olemme kaiket päivät, sitten laulamme laulumme. My little pony, my little pony, my little pony on. My little pony, my little pony, my little pony on. Starlight, sweetheart melody, bright eyes, patch and glower. Bonbon on mainio leipomaan, kiiruhtakaa maistamaan. My little pony, my little pony, my little pony on. My little pony, my little pony, my little pony on. My little pony on. Se on tosi hieno. Superhypermekaniikka, todella huippuluokkaa. Saitko sinä sen? Onko siinä hyvä ääni? Aivan upea. Tällä voi tehdä kaikkea, nauhoittaa ja soittaa kasetteja. Katsokaa, miten paljon nappuloita. Mitähän varten tämä on? Voi ei! Kaijola ei kelaa, kattokaa. Tuo ei ole yhtään hauskaa, Teddy. Mitä jos uusi nauhurini meni rikki? Anna sitä ennen, minä korjaan sen. Anna se heti takaisin. Minä tiedän mitä teen. Katso nyt mitä olet saanut aikaan. Siinähän se on. Mutta nythän se on aivan rikki. Tämä on katastrofi. Teddy halusi olla vain kiltti ja auttaa sinua, Melody. Kyllä kai. Hän teki sen varmasti tahallaan juuri hänen tapaistaan. Minusta tuntuu, että sinun pitäisi pyytää Melodilta anteeksi. Ei tulisi mieleenkään pyydellä anteeksi häneltä varsinkaan. Hei sweetheart, Teddykö täällä taas teki pahojaan? Voi ei, se oli vahinko. Kumpa kaikki olisivat yhtä vastuuntuntoisia kuin sinä. Mun kello soittaa sisään, en halua myöhästyä. Arvatkaapas mitä tänään tehdään. Muotinäytös. Ei, pelataan krokettia. Varo vähän. Tänään me tutustumme poni-oikeudenkäynnin kulkuun, järjestämme pienen leikki-oikeudenkäynnin ja kaikki saavat olla mukana. Joo, kiva! Hurraa! Hurraa! Voi ei, voi ei. Se on poissa. Mihin minä panin sen? Mikä hätänä, Melody? Taisin jättää sen. Minun nauhurini! Se on varastettu! Sinä takulla otit sen. Anna nauhuri heti takaisin, Teddy. Ei se ole minulla! Ei vai? Mikäs tuo sitten on? Opettaja, eikö tämä tapaus sopisi meidän omaan oikeudenkäyntiimme? Erinomainen ajatus oppia oikeasta elämästä. Se on aina ollut minun mottoni. Starlight, koska sinä olet niin viisas, kavioinen pikkuponi, saat olla tuomari. Saanko minä olla syyttäjä? Mikä syyttäjä on? Henkilö, jonka tehtävänä on todistaa, onko Teddy syyllinen vai ei. Tarvitsemme myös jonkun, joka auttaa Teddyä puolustautumaan. Puolustusasian ajajan siis. Löytyykö vapaaehtoista? Minä autan Teddyä oikein mielelläni. Hyvä, sweetheart. Te muut saatte olla valamiehistö. Teidän tehtävänä on ottaa kantaa todistusaineistoon ja ratkaistava, onko Teddy syyllinen vai ei. Jos hän on syyllinen, hänet erotetaan koulusta 3 päiväksi. Joka se nyt soi, olkaa varovaisia ulkona. Ai. Nuorisolla on aina kiire.
Nyt sinun täytyy kertoa kaikki, jotta voin auttaa sinua vapautumaan syytteistä. Minun ei tarvitse auttaa ketään. Olet yhtä pöhkö kuin kaikki muutkin. Siinä näit. Sinäkin tarvitset joskus apua. Joo, voi olla. Hei Bright Eyes, mitä sinä teet? Kirjoitan listaa asioista, jotka puoltavat Tedin syyllisyyttä. Hänellä oli motiivi, tilaisuus, eikä hänellä ole alibia, ja sen lisäksi hän on vielä hävytönkin. Eikä ole. Hei Bright Eyes, hei Starlight. Melody, hyvä että tulit. Haluan puhua kanssasi Tedistä. Kuulitko sinä jotakin, Starlight? Sehän on Sweetheart. Entinen ystäväni. Olenhan minä ystäväsi. Petturit eivät ole ystäviä. Mutta olen myös Tedin ystävä. Asia on selvä, et voi olla molempien ystävä yhtä aikaa. Vai mitä, Starlight? En voi ottaa asian kantaa nyt. Mutta minä voin. No Sweetheart, kumman valitset, Tedin vai meidät? Minä autan Tediä. Hän tarvitsee minua. Oikeudessa tavataan. Hyvä on, jos kerran niin haluatte. Tule, Tedi. Oikeudenkäynti alkaa. Bright Eyes, oletko valmis aloittamaan oikeudenkäynnin Tedia vastaan? Kyllä, herra tuomari. Ensimmäiseksi todistajikseni kutsun Gloverin ja Bonbonin. Vannomme pyhästi kertovamme totuuden siitä mitään pois jättämättä. Miten nauhurin kävi? Näittekö Tedin ottavan sen? Ja totta puhuakseni, en nähnyt hänen ottavan sitä. Mutta hän on niin mäntti. Sen täytyy olla hän. Vastalause. Tuo on puhdasta spekulointia tai jotain sinne päin. Hän ei ole ollenkaan sellainen kuin luulette. Te ette vain tunne häntä. Ette tiedä Tedistä kaikkea. Ette tiedä millainen hän on. Vähän villi, mukava silti ja aina yhtä kiltti. Ei hän ole ilkeä aina. Hänellä on charmia. Kiltti niin, mukavaa seuraa. Hän ainutlaatuinen on. Jos tietäisitte sen, mitä tiedän, ymmärtäisitte minua. Hän vaikuttaa kovalta, se on vain bluffia. Tiedän millainen hän on. Tiedän millainen hän on. Miten tässä? Sinun pitäisi kutsua Tedi todistamaan, että hän on syytön. Sinua vastaan puhuu se, että et ollut luokkahuoneessa, kun nauhuri katosi. Olin ilmoittautumassa jalkapallojoukkueeseen. Hyvä, silloinhan valmentaja voi vahvistaa alibisi. Kukaan ei nähnyt minua, siellä ei ollut ketään. Entä kavioisi tarttunut nauhanpätkä? Oliko se Melodin nauhurista? Olihan se tarttui kavioon varmaan silloin, kun yritin auttaa Melodia. Uskokaan ken tahtoo. Mutta entä motiivi? Jos sinulla jo kerran on nauhuri, niin mitä sinä Melodin nauhurilla tekisit? Eihän minulla ole nauhuria. Tekisi mitä vain saadakseni oman nauhurin. Tarkoitan, että mitä? En mitä tahansa. Nyt minä mokasin viisasin, täytyy auttaa minua. Miten ihmeessä teet? Nyt valamiehistö on vakuuttunut, että otit nauhurin. Hetkinen. Starlight, tarkoitan herra tuomari, haluaisin kutsua ylimääräisen todistajan. Koulun talonmies.
Mitä sinulla on sydämelläsi, sweetheart? Kysyisin vain, mitä kaikkea teillä siinä on. Vähän yhtä sun toista tavaroita, joita olen löytänyt leikkikentältä. Hyvä talomies, mitä te teette löytämillenne tavaroille? Laitan ne löytät tavaralaatikon tietenkin. Täällä saattaa löytää vaikka mitään. Kuten tämä esimerkiksi. Oi minun nauhurini. Voi kiitos. Minähän sanoin, etten vienyt sitä. Tapaus on loppuun käsitelty. No, poniseni, olipa tämä vaiherikas päivä. Kertokaahan nyt, mitä olette oppineet. Minä opin puolustamaan sitä, mihin uskon, vaikka jäisinkin yksin. Ja minä opin, että asioista täytyy ottaa selvää ennen kuin syyttää ketään. Entä sinä, Teddy, mitä sinä opit? Ainakin, että kaverit ovat hyviä olemassa. Jos niitä nyt sattuu tarvitsemaan, en minä ainakaan. Sweetheart tulee auttamaan. Ei hätää, Teddy. Minä tulen, Teddy. Ei tuokaan. Ei. Mitä etsit, isä? Tiedän vasta sitten kun löydän sellaista. Se taiteen tekeminen on inspiraation luomissa voiman lähde. On varmasti hauska olla kuvanveistäjä. Mutta tästä voisi syntyäkin jotain. Katso, mitä minä löysin. Voit alkaa tehdä omaa taideteosta. Minulla on parempi ajatus. Ajattelin, että tämä voisi sopia teekerhon symboliksi. Luin kerran kaverista nimeltä Aladdin ja hän löysi taikalampun. Minäkin olen lukenut sen. Aladdin hieroi lamppua ja sai toivoa 3 kertaa. Vau! Mitä jos tuo on taikateekannu? Taikateekannu silloin voisi toivoa jotakin. Clover, hei, toivo jotakin. Okei, minä toivon. Toivon, että taivaalta sataisi 1 000 000 markan kolikkoa. Se oli hyvä toivomus. Aivan kuin toive toteutuisi. Eivät nämä mitään kolikoita ole, vaan oikeaa sadetta. Eikös meidän pitäisi rikastua eikä kastua? Täältä tulee lisää liimaa. Lähetä ylös. Pitäkää kiirettä, minulla on paljon läksyjä. Clover, toivon vielä kerran, että päästään joskus kotiinkin. Hyvä on. Ehkä tällä kerralla onnistaa. Laskin vain leikkiä. Toivon, että kerhotalon katto korjaantuu itsestään niin, että pääsemme kotiin. Onnistuuko? Varo! Onni on tosiaan kääntynyt. Ennen oli paljon hauskempaa. Ennen oli hauskempaa, onni aina myötä, mutta onni katosi. Nyt kaikki menee pieleen, miten nopeasti muuttuu. Toisen päivän kompuroin ja toisena kaikki puhkee kukkaan. Taas kaikki sataa pois. Kaikki on niin vaikeaa. Mitä väärin tein? Haluan vielä joskus kuulla onnen laulun, jota lauloin silloin, kun olin onnellinen. Voi ei. Clover, mitä sinä olet tehnyt? Anteeksi äiti, se oli vahinko. Kuivat jälkesi heti paikalla ja menet sitten huoneeseesi. Onko selvä? Kyllä äiti. Voi kumpa kaikki olisi vain unta.
senkin. Kaikki on sinun syytäsi. Toivon, etten ikinä olisi löytänyt sinua. Mikäs tämä on joutunut tänne varmaan vahingossa? Anteeksi rouva, mutta löysin tämän roskatynnyllistä. Se on niin hieno, että arvelin, että ette varmaan halua heittää sitä pois. Aivan oikein. Kannun tyttäreni. Hän ilostuu ikihyväksi saadessaan tietää, että se on tallessa. Kiitos. Eipä kestä. Äiti, minä tulin jo. Voi ei! Hei kultaseni. Äiti, mitä tuo täällä tekee? Luulin, että heitit sen vahingossa pois. Ei se ollut vahinko. En halua pitää sitä. Miksi ihmeessä et? Sehän on niin hieno teekannu. Miten koulussa meni? No niin, kerrohan nyt. Se on opettajalta. Tässä lukee, ettet ollut tehnyt läksyjäsi. Se on tuon tyhmän teekannun syy. En voinut keskittyä. Se on tuottanut epäonnea siitä saakka, kun löysin sen. Kuulehan, Clover, läksyjen laiminlyöliä ei ole mitään tekemistä epäonnen kanssa. Saat pysyä kotona koko päivän. Koko päivän? Oh. Miten se nyt olikaan? Osoittajan on oltava nimittäjän yläpuolella. Ei se niin mennyt. Kuuluuko nimittäjän olla ylhäällä vai... Ei, en voi edes ajatella enää. Nyt olen saanut sinusta tarpeekseni. Pääsinpäs sinusta. Isäsi on ahkeroinut tänään niin, että olet tuskin nähnyt häntä. Miten uusi veistos edistyy? Hitaasti. Toivottavasti se valmistuu avajaisin huomenna. Kyllä varmaan. Ainahan isä ehtii. Viipaloin kurkun nyt. Hyvä on. Mitäs täällä tapahtuu? Rauhoitu, eikä me olla samalla puolella. Anteeksi. Minä avaan. Oletko sinä Cloverin isä? Olenhan minä. Luulenpa, että tämä kuuluu hänelle. Clover, eikö tämä ole sinun? Se kannu taas. Olitko kuulemma heittänyt sen järven? Minä vihaan sitä, vie se pois. En halua enää ikinä nähdä sitä. Rauhoitu nyt, teekannuhan se vain on. Ei niin saa tehdä. Ei järven saa heittää kaikkea, mitä ei halua pitää. Ympäristöä täytyy suojella, tiedäthän sinä sen. Minun täytyy suojella itseäni myös. Valitan, Clover, mutta tässä talossa ei hyväksytä tuollaista asennetta. Mene huoneeseesi. Nyt heti. Sisään. Tiedän, että minun pitäisi olla huoneessani, mutta haluan puhua kanssasi. No mitä sinulla on sydämelläsi? Tiedän kyllä sen kaiken ympäristön suojelusta, mutta olin aivan epätoivoinen. Clover, teekään ei mitenkään liity epäonneesi. Kyllä liittyy. Pane se pois. Onnekkuus on usein kovan työn tulosta. Lisäksi täytyy olla oikeaan aikaan oikeassa paikassa. Kun löysin tuon romukannun, olin takuulla väärään aikaan väärässä paikassa. Clover. Niin? Minä sain ajatuksen, et siis enää halua tätä. Ei isä, ei se tiedä epäonnea. Ole kiltti, älä tee sitä. Ei. Täydellistä. Tuo siitä vain puuttuikin. Nyt veistos on valmis. Ei.
Keitä nuo kaikki ponit ovat? Toivottavasti he ostavat isän veistoksen. Clover, eikös tuo ole sinun teekannusi? On. Se vainoaa minua. Voisitteko kertoa tästä veistoksesta? Niin, se on viimeisin veistokseni. Toivottavasti hän ei huomaa teekannua. Mikä ainutkertainen taideteos. Siinä on oivaltavasti käytetty arkipäiväisiä käyttöesineitä, mikä synnyttää katsoessa välittömän tunnistamisen kokemuksen, ja samalla se on kirpeä huomautus nykypäivän kulutusyhteiskunnalle. Kiitos, juuri niin kuin olen ajatellut. Mitä kannua? Arvasin sen. Nerokas yksityiskohta. Ei ole totta. Voisimmeko keskustella hinnasta? Mieli hyvin tätä tietää. Hän aikoo tosiaan ostaa sen. Isästäsi tulee kuuluisa. Wow! Ehkä teekannu sittenkin tuotti onnea. Tai ehkä veistos otettiin siksi, että se oli hyvä, eikä siksi, että kannu tuotti onnea. Oli ehkä onni, että veistos oli hyvä. Sanotaan niin, että joskus on hyvä, että on onnea. Paikoillanne, valmiina, vasen, oikea ja alas. Sinulla on oikea unelmajoukkue, Starlight. Niin on, mutta nyt tulee vaikea osuus. Valmiina karuselliin, lasken 3. 1, 2, 3, sukellus! Mainiota! Lancer, musiikki soimaan. Okei. Onko tuo olevinaan karuselli? Teddy, sinäkö siellä taas? Toin teille pienen lahjan. Musteko? Ei hätää, tämä on kumia, minullakin on tällainen. Nyt riittää, näytetään Tedille. Odotas, Tämä oli kummiasi, pysy siellä nyt, saa riittää, tämä oli viimeinen. Olet tosi Se on ilkeä. tosi ilkeä. Nyt saa kuulla kunniasi. Hieno suoritus, unelmajoukkue. Mikä tuon kuvion nimi on? Tämän nimi on Kastele Teddy Likomereksi letku. Teddy, miten sinun kävi? Toivon totisesti, että häviätte huomenna. Teddy, odota! Toivon, että kilpailu olisi ohi ja voisi syödä oikeaa ruokaa. Ja minä toivon huomista ja syntymäpäiväjuhliani. Vanhempani soittivat illalla Setlanin saarilta ja lupasivat, että saamme käyttää juhlasalia. Se valmistuu aamulla. Tuleeko sinne kaikki? Ihan kaikki. Teddykin. Niin, ei olisi reilua jättää häntä kutsumatta. Mutta Teddyhän pilaa kaikki juhlat. 5 Tedistä. Keskittykää huomisiin kilpailuihin. Minä ainakin haluan voittaa. Tietenkin. Joo, Minä juuri. myös. Ja tässä Aurinkomäen joukkueen pisteet. 9-3, 9-5 ja 9-6. Niiden keskiarvo on 9,46. Me ei ikinä pystytä siihen. Varmasti pystymme. Me olemme parempia. Starlight on oikeassa, ne en ole tulleet tänne häviämään. Näytetään niille. Seuraava ja samalla myös viimeinen Paratiisisaaren vuotuisiin taitouintikilpailuihin osallistuva joukkue on Unelmajoukkue. Toivotetaan heidät tervetulleiksi. Musiikki soimaan, Lancer. Hyvä unelmajoukkue! Näyttää sujuvan hyvin. Niin, mutta nyt on karusellin vuoro. Missä Clover on? Clover ei ole mukana. Jokin on hullusti.
Kaveri, mikä sinne tuli? Näin suuren merihirviön. Hei kaikille! Teddy! Eikös ollutkin hyvä pila? Huomio! Epäonnistuneen ohjelmansa johdosta unelmajoukkue diskataan. Voi Jukra! Näyttäkää sille. Harjoittelimme viikkokausia ja Teddy tulee ja pilaa kaiken. Ilman häntä olisimme voittaneet. Minä olin poissa kokeista harjoitusten vuoksi. Ja minä olen syönyt pelkkää hedelmiä enkä yhtään karkkia. Onneksi Sweetheartilla on juhlat tänään. Sanokaa mitä sanotte, mutta jos Teddy tulee sinne, niin minä en tule. Enkä minä. Enkä minä ikinä. Mutta minä olen jo kutsunut hänet. Perus sitten kutsusi. Teddy haluaa vain, että hänestä pidetään ja että hän saa olla mukana. Ei hän ole ilkeä. Hän tekee tyhmyksiä vain saadakseen huomiota osakseen. Oletko kieltänyt häntä tulemasta? En ole oikeastaan. Kaikkihan on hänen syytään. Tiedän, mutta haluan, että hän tulee. Sweetheart, sinun täytyy valita. Teddy tai me. Juuri niin. Teddy tai me. Teddy tai me. Jos minun täytyy valita, niin kukaan ei saa tulla. Ei mitään juhlia! Mutta entä osi kampaukseni? Oletko varma, että tahdot näin? En, mutta minun täytyy. En aio valita ystävieni välillä. Kumpa voisin tehdä jotakin? Astu laivan, Teddy. Ai, kapteeni! Olen aina halunnut käydä laivallasi. Oikeastaan tämä on isän, mutta se kastettiin minun mukaani. Tule katsomaan paikkoja. Kutsun joitakin ystäviäsikin. Mitä? Sinä narrasit mua? Teddy! Et kertonut, että Teddykin tulee mukaan. Me lähdemme. Ei taida onnistua. Olen laatinut rauhansopimuksen, joka teidän täytyy allekirjoittaa. En ikinä tee sitä. Emme mekään. Hauskaa matkaa sitten. Laiva ei käänny takaisin ennen kuin olette sopineet. Tiedättekö mitä? Minä taidan alkaa voida huonosti. Sinä olet oikein tosi tärvääjä. Enkä ole. Mikä se tärväjä muuten on? Ha? Pieni poni, joka haluaa tärvätä kaiken. Itse olet pieni poni, joka luulee tietävänsä kaiken. Ei Paradise kaikkea tiedä. Tiedänpäs. Ja Melody välittää vain ulkonäöstään ja hauskanpidosta. Välitän sentään jostakin. Itse olet niin itsekäs, että välität vain itsestäsi. Lopettakaa! Tiedän missä vika on. Te olette kaikki itsekäitä. Siinä te nahistelette, kutka teki mitäkin. Kuka teki mitäkin? Joo! Ja Sweetheart saa kärsiä kaikesta. Luulin, että hän on ystävänne. Luulin, että pidätte hänestä. Minä pidän hänestä. Me pidämme hänestä. Unohtakaa sitten lapsellisuudet ja kirjoittakaa, että ehditään juhlia ennen kuin syntymäpäivä päättyy. Minä en voi oikein hyvin. Älä ole surullinen, Sweetheart. Tiedän, että olet vihainen, mutta minulla on sinulle iloinen yllätyslahja. Onko se tuolla sisällä? Silmät kiinni nyt. Nyt saat katsoa. Onneksi olkoon, sweetheart. Tämä on aivan uskomatonta. Nyt juhlitaan. Serpentiinit, kukat, jäätelöt, joka makuun. Kaikki mitä tarvitaan on täällä. Aivan ihanat juhlat. Tämä on sinun päiväsi.
Kaikki ystäväsi ovat täällä niin hyvällä päällä, miten hauskaa meillä onkaan. Näissä fantastisissa juhlissa, jotka järkkäämme juuri sinulle. Minulle limsaa! Miten hauskaa! Joo, kaikki leikkimään! Juuri se tekee juhlista niin hauskan, että kaikki ovat yhdessä. Lue kaikki kortit, jotka sait. Ota karkki. Katso lahjoja, jotka sait. Niin aivan ihanat juhlat. Yllätys sinulle. Aivan ihanat juhlat. Yllätys sinulle. Onneksi olkoon, sweetheart. Onneksi olkoon! En tiedä, mitä sanoisin. Tämä on elämäni ihanin ja onnellisin päivä. Voi kiitos. Puhalla kynttilät ja toivo jotakin. Kaikki toiveeni ovat jo toteutuneet. Kaikki ystäväni ovat täällä. Noin, hyvä. Missä Clover on? Hei, hetkinen. Okei, nyt syödään. Tässä on muhkeita voileipiä. Selleritankoja, rapeita perunalastuja ja bonbonin voilla leivottua porkkanakakkua. Voi alkaa sataa. Oi ei. Oh. Miksi aina alkaa sataa, kun me lähdemme retkelle? Olisi pitänyt syödä jo ennen kuin lähdettiin. Juostaan nopeasti kerhotalolle. Hei, odottakaa minua. Mikä se oli? Mikä sinun on? Voi, Reisi taitaa olla kipeä. Pieni ponni saa nyt luvan auttaa pientä sammakkoa. Hei, missä Sweetheart on? Mihin hän jäi? Olen aivan läpimärkä. Missä sinä viipyit? Saattepa nähdä. Oh! Se on loukkaantunut, se ei voi loikkia. Olen lukenut sammakoista biologian kirjasta. Minä voin leikata sen. Äidillä on herkullinen sammakoreisiresepti. Bon. Laskin vai leikkiä? Paras viedä se eläinlääkärille. Se on niin suloinen. Istu alas, ravaamisesi hermostuttaa minua. Keksin juuri, että sen täytyy saada nimi. Joo, en tiedä. Olin ajatellut, että... Hei, minä tiedän. Annetaan sille nimeksi Täplis. Täplis. Niin, sehän on ihan täplikäs. Hyviä uutisia, samako selviää? Hei Täplis. Sillä on stressifaktuura Fermusissa, mutta pian se taas hyppelee. Paljon kiitoksia. Oliko Rectus tai Sartorius vaurioitunut? Ei, mutta miten sinä tiedät? Minusta tulee lääkäri. Mukava kuulla. Sitten ymmärrät, mitä vastuuta potilaasta huolehtiminen merkitsee vai mitä? Kyllä vain. Me kaikki ymmärrämme sen. Haluamme, että se paranee. Voitte poistaa lastaan 3 päivän kuluttua. Huolehtikaa, että se saa paljon hyönteisiä ja matoja syödäkseen. Soittakaa, jos teillä on kysyttävää. On kulunut jo 5 päivää eikä se vieläkään liiku. Voi, olemme unohtaneet poistaa lastan. Eihän se lastan kanssa voi loikkia. Minä poistan Ole sen. varovainen, Bright Eyes. Ei hätää. Minä tiedän, mitä teen. Noin. Noin. Loikin nyt. Ei se loiki vieläkään. Ehkä se on unohtanut, miten se tehdään. Minä näytän sille. Täplis, katsopas tätä. Oh! Ei noin, Pats. Täytyy laikata korkeammalle. Näin. Ei vaan näin. Ei se näytä oppivan. Katso, se loikki, hyvä. Emme voi pitää sitä täällä nyt, kun se on terve.
Huolehtisin siitä, ellen olisi luvannut olla lapsenvahtina. Minun täytyy mennä illalla töihin. Ja minulla on harjoitukset. Minun täytyy mennä illalla kirjastoon. Minun äitini inhoaa sammakoita. Ja minulla on jalkapallomatsi. Minä otan sen. Mitä sinä leivot, Bonbon? Sokerikeksiä. Minä tykkään sokerista. Hakisitko sokerin tuolta komerosta? Okei. Mitäs tuossa on? Täplis! Mikä tuo on? Ei hätää, äiti. Täplis se vain on. Alas sieltä, Täplis! Minä tykkään sammakosta. Pane se pois! Apua! Apua! Älä pelkää, äiti. Se on ihan kiltti. Hauskaa! Sainpas sinut. Sammakko ulos täältä heti paikalla. Starlight! Hei Bonbon, mitä kuuluu? Täplis voi jo paljon paremmin. Sepä hyvä. Mutta äiti kielsi pitämästä sitä meillä. Sepä vahinko. Olen pahoillani, Starlight, mutta en voi muuta. Nähdään. Okei. Yksi jäätelösuklaa, yksi mansikkapirtelö, yksi bananasplit ja yksi talon erikoinen. Oi, miten hyvää kuulosta. Nyt juhlitaan. Täplis, mitä sinä oikein puuhaat? Sweetheart, vie se pois täältä, se ajaa meidät konkurssiin. Onni, ettei minun tarvitsekaan olla lapsenvahtina. Nyt voin huolehtia sinusta itse. Minäkin pidän sinusta. Sinua taitaa väsyttää. Hyvää yötä. Nuku hyvin. Suokaa anteeksi, että olen näin käheä. Olen vain hieman vilustunut. Tänään puhumme siis välimerkeistä ja siitä, miten niitä käytetään. Kysymysmerkkiä käytetään kysymyslauseen, siis interrogaatiolauseen jälkeen. Täplis! Mikä nyt niin hauskaa on? Ai. Ota sä sen kiinni! Tule tänne, Täplis! Oi! Täplis, tule tänne! Täplis, loikkaa tänne! Kaikki omille paikoille nyt heti! Sweetheart, nyt saat luvan selittää. Heti paikalla. Joo, me löydettiin sammakko ja se oli loukkaantunut ja me autettiin sitä parantumaan ja... Olihan se kiltisti tehty, mutta eläintä ei pitäisi viedä pois luonnollisesta ympäristöstään. Mutta... Ei mitään, mutta ja sammakko pitää päästä vapaaksi siellä, mistä sen löysittekin. Opettaja on varmaan oikeassa. Me teemme sen. Loikkaa pois tuntemattomaan, sillä siellä on kotisi. Heipä hei, ehkä tavataan, sydämeni lyö sinulle. Haluaisin niin, että luokseni jäisit, mutta usko ystäväin, voit täällä paremmin. Hei sitten, Täplis.
ystäväin, parantunut oot vihdoinkin. Hei sitten vaan. Minulle tulee sitä kovasti ikävää. Voimmehan me käydä sitä katsomassa. Okei. Nyt syödään retkieväät. Ei voi olla totta, taas sataa. Juostaan kerhotalolle. Juostaan nopeasti, äkkiä nyt. Hei, kuulkaas tätä. Minut valittiin. Valittiin mihin? Minusta tulee vaihto-oppilas. Asun Paratiisisaarella erään perheen luona kokonaisen viikon. Eikö se olekin jännittävää? Paratiisisaarella? Kokonaisen viikon? Ihan yksin? Niin, mitä niin? Se kuulostaa vähän oudolta, Bright. Asunut ihan vieraan perheen luona. Siitähän juuri on kysymys, että oppii tuntemaan muita poneja ja heidän kulttuurejaan. Mitä vikaa siinä on? Miten sinä tiedät Paratiisisaaresta? Sehän on Valtameren saari. Se merkitsee, että siellä uiskentelee hirveitä merihirviöitä. Älä hassuttele. Ei merihirviöitä ole olemassakaan. Siellä syödään kummallista ruokaa. Oletko ajatellut sitä? Olen kuullut, että kun ruoka loppuu, he alkavat syödä toisiaan. Ei ole totta. Mitä ennakkoluuloja, ei minua siellä syödä. Sinuna? Minä ainakin ottaisin ruokaa mukaan. Mitä jos tulivuori purkautuu ja päällesi valuu laavaa? Olen kuullut, että tulivuoreen joskus heitetään pieniä poneja. Ihan totta. Tulivuori purkautuu taas. Meidän täytyy antaa sille syötävää pelastaaksemme kotimme. Uhrataan hänet tulivuorelle. Tulivuoren purkaus johtuu seismisestä aktiviteetista eikä siitä, että tulivuorella olisi nälkä. Toivottavasti olet oikeassa. Aloha! Tervetuloa saarellemme. Tuohon tulivuori. Eikö olekin kaunis? Se on eräs suurimmista nähtävyyksistämme. Minä tahdon kotiin. Älä turhan ujostele. En halua jäädä Tulivuorisaarelle. Oletko se sinä, Blind Eyes? Minä olen Muki. Ne ovat ihan normaalin näköisiä. Hei, minä olen Bright Eyes. Anteeksi, lentomatka taisi käydä vähän voimilleni. Tämä on sinulle. Siinä kerrotaan Ponimaasta, minun kotimaastani. Kiitos, hieno lahja. Tässä minun äiti Mumi ja veli Iki. On kunnia saada sinun vieraksemme, Bright Eyes. Kiitos, ilo on minun puolellani. Tämä lei sinulle, voimia kukat itse. Tuoksuvatpa ne hyvälle. Teillä on varmaan hieno puutarha. Koko saari meidän puutarha. Ja meri meidän uima-allas. En ole ikinä nähnyt näin paljon vettä. Ja tuo, minun kanotti. Epätkä kytin. Mitä? En taida. Olen allerginen. Olen allerginen. Miten veneelle voi olla allerginen? Kyllä veneessä on kiva. Okei, minä tulen. Tämä on hauskaa. Siellä vilisee inhottavia merihirviöitä.
tie olla mikä merihirviö olevaan isäni. Hän on Helme kalastaja. Isä? Ei ollut tarkoitus pelästyttää. Nimeni on Papi. Anteeksi, en ymmärrä mikä minun oikein meni. Täällä on kaikki niin erilaista. Saa tämä minulta. Vau, ihan oikea helmi. Kiitos. Nyt sinun aika nähdä, missä asumme. Saat huomata, että olemme aivan normaaleja. Täällä on vähän erinäköistä, mutta sinä asut talossa ihan niin kuin minäkin. Ja nukut sängyssäkin ihan niin kuin minä. Ja pidät kauniista tavaroista ihan niin kuin minäkin. Tällaisista tavaroista. Helmikaulanauha. Kiitos, Muki. Mutta lounaassa aika hauskaa, että sinä olet mukana, Bright Eyes. Lounassako? Tuile nyt. Ei! He alkavat syödä toisiaan, kun ruoka loppuu. Herneitä ja porkkanoita ja paljon muuta hyvää. Ota niin paljon kuin haluat. Herneitä ja porkkanoita, niitä meillä on kotonakin. Ne ovat parasta, mitä tiedän. Rakas Patch, Bonbon, Sweetheart ja Melody. Pelkäsin kuollakseni tullessani tänne. Olin vähällä uskoa teidän kammottavia juttujanne, mutta ei ollut mitään syytä huoleen. Muki on hirmu kiva ja kaikki ovat itse asiassa aivan normaaleja. Tämä oli viimeinen kerta, kun annan vetää itseäni nenästä sillä tavalla. Bright Eyes, tiedätkö mitä? Me lähdemme. Retkelle. Kivaa, haluan nähdä koko Paratiisisaaren. Mihin mennään ensin? Ajattelimme aloittaa Tulivuoresta. Tulivuoresta? Senhän piti olla yllätys. Voi, minä aivan unohdin. Kävimme Tulivuorella viimeksi, kun eräs toinen Mannermaan poni kävi vierailisilla. Mitä hänelle tapahtui? Hän on poissa nyt. Poissa? Minulle minäkin! Se lähetetään pieniä poneja Tulivuoreen. Oi! Tulivuoreen siitä! Ei! Bright Eyes? Nyt lähdetään. Tule nyt! Hermoilen turhaan, ei mitään hätää. Hermoilen turhaan, ei mitään hätää. Bright Eyes, tule vähän lähemmäksi, niin näet paremmin. Lähemmäs? En ikinä. Tulla nyt! Ei sinulla olla mitään pelkämistä. Ei, ette saa työntää minua Tulivuoreen. Työntä sinun Tulivuoreen. Mannermaan ponit ovat vähän omituisia. Mitä nyt? Bright Eyes, ole varovainen, ole tien lähellä reunaa. Tulivuori pulkautuu. Minä tahdon kotiin. Nopeasti, papi, laava nousee. Tartu keppiin, Bright Eyes! Autatteko te minua? Tietenkin autamme. Nyt nopeasti pois täältä! Tulivuori rauhoittui. Saari on turvassa. Tulivuori ei olla purkautunut monen vuoteen, siksi sitä sanotaan nukkuvaksi vuoreksi. Emme olisi ikinä menneet sinne, jos tiesimme, että se oli vaarallista. Olen iloinen, että ette heittäneet minua Tulivuoreen. Heittäneet Tulivuoren? Mistä sinä sellainen keksi? Ystäväni luulivat, että... väliäkö sillä? Me olimme väärässä. Kun minä olin pieni, me luulimme, että Mannermaan ponit osaavat lentää. Emmehän me osaa. Tiedän sen nyt, mutta siihen aikaan tiesimme toisistamme kovin vähän. Emme me niin kovin erilaisia olekaan. Eroja löytyi, mutta myös paljon samanlaista. Ensi kerralla erilaisilta näytimme. Nyt kun tutustuimme, sanomme yhdessä. Tulemme omista maailmoistamme, mutta jokin meitä yhdistää. Tulemme omista maailmoistamme, mutta viihdymme yhdessä. Pidän kaikista luontosi antimista. Niin, se on ihana. Ajatella, että kaikki voi olla niin kaunista. On olemassa paljon enemmän. Enemmän. Kuule, ystäväni, en yhtään kalaa saa.
On harjoittelu tarpeen. Pian opit. Tulemme omista maailmoistamme, mutta jokin meitä yhdistää. Tulemme omista maailmoistamme, mutta viihdymme yhdessä. Minun tulla ikävä sinu, kun sinä lähte kotiin, Blaitais. Etkö sinä voisi tulla vaihto-oppilaaksi meille, Muki? Haluaisin näyttää sinulle kaikenlaista. Pitäisit varmaan Ponimaasta. Minä tulla pian.